niin ei erikoista. Tällaisen televisio. No, niin. No, ollaan täällä. No. Mossea ollaan kaipailtu ja äänestetty ja tosi paljon täällä kahvihuoneessa tyttöjen kanssa. Ja ihan puolilasku jännittää. Tiedä, uskaltaako kuorta kaavata. Mossea ollaan äänestetty ja vähän jalipesosta. Näkeekö Mosse tän? Mosse ei ehkä tykkää. No, enimmäkseen Mossea. Ja on ollut kyllä. Mä en oo aikaisempia kausia katsonutkaan, niin on ollut jännittävä kokemus. Mutta ihmettelen ihan, että kuinka se Mossa jaksaa. Terveisiä! Kahvi on!